Yliopistomme opiskelijat kuuluvat Turun yliopiston ylioppilaskuntaan. Mutta ketkä päättävät ylioppilaskuntamme asioista? Me itse, edustajistossa. Syksyn edustajistovaaleissa valitaan opiskelijat, jotka edustavat juuri sinua. Sinulla on äänioikeus. Sinä päätät. Me Hybridiaanissa olemme monessa mukana ja haluamme valvoa etujasi määrätietoisesti. Näet meitä kaikkialla. Luennoilla ja tapahtumissa, ainejärjestöissä ja muissa alayhdistyksissä. Me tunnemme sinut ja yhteisen yliopistomme. Onko opinto-ohjaus laadukasta ja opiskelijatiloja riittävästi? Mihin jäsenmaksurahasi käytetään? Voit vaikuttaa vastauksiin muutamalla klikkauksella. Sähköinen ennakkoäänestys 24. ja 25. lokakuuta osoitteessa tyy.fi/edustajistovaalit. Varsinaiset vaalipäivät ovat 1. ja 2. marraskuuta. Äänestä ja vaikuta.